On tuolla vielä. On takaikki ainakin tuolla. Niin, mutta tuossa on keskellä yksi vesihauta vielä. Ja mä en tiedä mitä tuolla oli, kans lippusiimoja. Joo. Oliko siellä hiekka pois? Kova hiekka pois. Ei oo On ne lupa-alo kaikki. Puun suojaliina on kyllä onneksi toisella puolella. Hei! Ota se sun liina nyt jo näytille! No niin on. Kallista vaan kunnolla siinä. Rupeaa mönkiä kelluttamaan, ei muuta kuin siitä vaan. Voitta tietysti laittaa vinssin kiinni ja vinssata sieltä puusta esimerkiksi. Vähän löysiä! Kaikki. Nappaa puuhun niin ylhäälle kun saat sen kiinni. Niin no. No joo. Jumalauta mulla on kuumaa. No täällä voi jähtyä. No joo. Sitten kuumenee tunte. Mä oon menossa. No se on keskimäärin hyvä. Joo. Anna vähän kaasua. No ihan hyvin, anna mennä vaan. Oi. Melkein mulia. Onneksi on toinen jalka sentään ehe. Joo. Hei! Se oli malli. Jumalauta. Se oli jätkä tiedohomma. Nappisuoritus. Oh. Älä sammu saatana. Pidä käynnissä. Pervot kiesi. Penkki lähti. Onko kuva? Joo. Painohan penkki paikalle. Joo. Nyt ei oo penkki päin persettä enää. Toivottavasti lähtee käyntiin. Ei kannata sammuttaa. Saiko vinssi kelannut tupa? En minä tiedä mitä täällä kelaa. Ehkä sun kannattaa tulla tätä kautta kiskoen sitä vinssistä vähän. Kääntäkää se sinne vetes ympäri. Kyllä se kääntyy. Ja saat pidettyä tuolta narusta vähän keulaa ylhäällä. Kyllä huudetaan tuolta ohjeita. Joo. Ollaan harjoiteltu tätä joskus ollinkaan. Tää on testattu juttu. Ei kyllä silloinkaan et käynyt sitä pro-luokkaa yhtään kateeksi, kun niistä on perään niin molemmat ehtii. Ei vielä, kun pitää olla vähän lisää. Niillä on nyt puuhun sen oikein. Ei, keisko käsiin vaan. No joo. Rauhallisia liikkeitä. Hoppa! Voitpa. Joo, hyvä. Tulee täältä vetämään jo. Hop! Melkein voidaan tuolla tuolta puolta kääntyä. Kierrättää.
Joo. Täällä on Reikkalan ilma kelluu. No sä oot tänä puoli metriä tyhjää koneen alla. Eikö se nyt jo piisaa? Ai kamerat. Odotan. Haluan tuo naru. Pitäisikö se panna kiinni jo? On teidän takana vähän vahvempi puu. Täällä on. Se on aika hyvä. No jos se kelluu, niin riittääkö täällä vaan housu? Ei se siitä enää syvene paljon! Niin rannan kauttakin vois mennä, mutta... Odota, mä pidän vähän sen. Hap! Autanan liina. Ei se... Näinkö? Hyviä kommentteja. Hyvä, hyvä. Tää keväätä sehän nyt kiskoo vaikka mihinkä tuolla sen yhden mönkkärin perässä. Mitä nyt vaan kääntöjarrua ja... Mönkkärit tuli kääntöjarru monta kertaa aika hyvin. No tästä tapauksessa. No. Voi ainakin kivikois joskus kans, kun mennään kääntöä vaan niinku väärään. Joo. Ei oo mikseriä nuo helpolla päässyt. Nyt menee housuun hiekkaan!
Tää se on nyt kumminkin kuivata tullut. Sen vois saada ehkä sillä kohdalla. Sen aikaa se saa. Tää on niin kauan pyörittää sitä, ettei... Ehkä kannattaa tehdä se tarjous. Tai sitten ei. Sama on pois. No niin. Vähän nyt liian helpolla.